Hei, mun nimi on Anita Hedman. Mä olen kouluttaja, psykoterapeutti ja kouluttajatyönohjaaja. Koulutan Tampereen kesäyliopistossa muun muassa coacheja, psyykkisiä valmentajia ja erilaisia terapeuttisia menetelmäkoulutuksia. Parasta tässä työssä ja oikeastaan merkityksellisintäkin on se, miten näihin ryhmiin muodostuu vahva yhteisöllinen ja psykologinen turvallisuus, joka mahdollistaa semmoisen kollektiivisen oppimisprosessin ja myöskin semmoisen oman kasvuprosessin, mikä on tosi tärkeää coachina ja myös terapeuttina ja työnohjaajana toimimiselle.